Jaha. Sitä vai elokuulle jo käännyttiin ja uusi jahtikausi olisi alkamassa. Pitäisi opetella uudestaan tekemään taas näitä videoita. Tullut pikku tauko taas. Oikeastaan viime talvesta asti melkein, että majava hommia vähän kuvailin, mutta ei tullut mitään sanomisen arvosta niin sanotusti, niin ei sitten julkaistu, mutta nytpä olisi ajatus laittaa romut konttiin ja lähdetään katsomaan taas mitä Vaasassa näkyy. Huomenna on 10. päivä elokuuta ja sehän tarkoittaa, että alkaa Meri- ja Kanadaharin jahti tulla pellolla. Me päästään 11. päivä sunnuntaiaamuna sitten itse kytteemään, niin sopi nähdä, joko sitä tänä vuonna saisi itse hissellä sen rusken. Vain vain. Eipä tässä oikeastaan osso löpistä tämän enempää nyt. Ajellaan huomenissa Vaassa ja katsotaan mitä sitten sunnuntaiaamut opi tullessa. Palataan pellolla. Kauanko vähän tuuli? Yllättävän nihkeä oli minun mielestä äsken kun tuli. Huomenta. Ne tulee sitten yhtäkkiä tuosta metsän yli. Kello on paljon ylsää. Niillä on millainen vauhti päällä sitten. Hanhet rupeaa vaan tulemaan. Tuolta kuuluu jo ensimmäistä. Mä en kerinyt saada aamupalaa. Eiku, munat turpeessa. Alkaa liian hätää. Odotellaan. Puuha tänne. Eilen ei tähän aikaan vittu ristin sielua, ei kurkiakaan, ei mitään mistään. Tulla on muuten tässä. Ne näki meitä. Sinä. Ei nähnyt. Ei kyllä ne tajus. Siinä olisi päässyt kyllä koittaa. Aivan hyvä. Ois ollut kaikille meille kolmelle aina. Teille varsinkin. Mä ajattelin, että mä jätän ampumat. Vasemmalta tulee ihan vitusti lisää. Joo, ne on joku hätyttänyt ne siellä. Tulee, tuolta vasemmalta tulee hyvä kari. No hyvä, vähän olisi ollut. Sitä minä näin. Oikealta. No veti peltä. Tommoseen ylilentoon voidaan ampua ihan hyvin. No, sinähän se käsi. Oikealta tulle. Mä vittu puhua kun on tullut. Hyvä vaan, ettei ammuttaa. Takaa tulee matalalta. Antin päällä nyt. Antin päällä. Ha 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 ha
Kiertää. Mulla olisi vittu minkäänlaista ampumaa sen tuota. Ei mullakaan. Se on se hyvä karja tuossa pellossa. Siinä olisi kyllä ollut jo paikka, kun olisit antanut luvan. Siinä on muutama paikka jo hyvä. Joo. Ainakin mulla niin. Minä vain odotin ja odotin. Mäkin, että koska te rupeat ampua, niin mä kehittäin täällä. Mitään tapaa. No, meikäläinen täällä pötköttelee vaan pystyy. Niin, ei näitä kunnata. Meinasin jo kyllä, että eikö muuta. Mä ajattelin, että ampukaa nyt vaan, mutta mä vitti puhua kato kunnon. Minä, että sinä pidät sitä tuleen johto, ettei nyt ihan räikitä mihin sattu. Joo, eikö tuokin oli justi. Toi on se tilanne, kun se näyttää vitun isolta se hanhi, vaikka se on oikeesti vielä 4-50 metrin päässä. Niin noi on niitä, että vittu tulee tykitettävä hullun lailla ja mitään ei jää. Mutta yksi oli siinä melkein laskeutu, sen en ottanut paikoille ampua. Se. Seljän takana vissiin tapahtuu jotain. Joko nyt? Pari taisti. Yksi jäi haavako. Niin jäi. Joko nyt? Pari taisti. Valmiina. Nyt. Vetääkö yhtä? Ampua, hyvä. Sori, kolme on tonne. Joo. Nyt kyllä mulla kippas ihan sata varmasti toi. Vittu, mä jäin navehen kiinni. Mulla kaatu kamera, en tiedä, tuo ei jäänyt nauhalle kuin GoProlle. Mulla on Ottalan posi päätti. Hyvä pojat! Oli malli suoja. Oli, nyt oli hyvä. Sattuko kaikki kolme? Sattu. Hyvä. Kahti. Nyt on vähän nuorempia lintu. Äkkiä piiloon. Valmiina. Nyt. Ammu vaan. Hyvä. Otetaan vaan. Joo. Joo, palaa. Joko saa? En kere. Nyt oli pojat nopeita. Se meni Vaasan pojille se. Joo.
Siinäpä se alkaa aamu olemaan läjässä. 9 repussa. Kaikille teräkaria käteen, niin saadaan ruosteet. Ruvetaan siivomman linnut ja romut kanssa. Hyvin meni kyllä aamu. Katsotaan, mitä se huomisaamu tuli tullessa. Mulla ovet on. Kiinni. Huomenta. Kello on vaille 4 ja lähtö Kuopissa. Vettä satoi yöllä tosiaan ja luppailin nyt, vaikka sitä koko aamuksi ihan kunnolla vettä, niin sai vaatetusta vähän puljeta, mutta eipä siinä mitään. Kesportista kävi hakemassa rukaan vaatteita, niin näissä pitäisi olla vedenpitävyyttä ihan reilusti. Toki näiden päälle tulee vielä röllipuku, mutta nytpä se nähdään. Pitääkö ne vettä vai ei? Ja ei mitään. Lähdetään pellon reunaan ja otetaan tuossa aamulento ja pojat sitten lähtee töihin välille ja myös vähän pikkusen levätty. Katsellaan sitten, mitä se ilta vielä tuopi tullessa. Jospa sieltä joku hanhi lentelisi. Tässä oli pottupelto viime vuonna. Toisella puolella. Ei oo taaskaan ruuhkaa, kun kattoo. Auton valo ihan vitusti. Oltiinko me tällä pelolla viime? Joo, tässä. Jossakin tässä. Niin. Mä ajan varmaan. Tässä on hyvin lähellä. Tässä on sen verran, että siinä oli sitä korkeampaa. Jotain puusta, eikö se ollut, kun aina juostiin sinne toiseen. Niin, siinä oli sitä kaisua. Me oltiin varmaan tuos varmaan, mihin on tuo pusikko. Kaisla. Mut silloin kaislikossa me oltiin tuolla noin. Me oltiin niinku tuolla aivan reunalla. Niin. Jonkun sadan metrin. Vittu kun selälle piti mennä. Mä huusin, että se on pojat elämäni ensimmäinen kanana. Toisen ammui näin, että osuva samassa lähti jalatelta ja valoi kuin ojaan pohjalle. Me huusi, että ammut.
sellainen sieltä tuli. Jäi kyllä myös aamu ainuksi tilanteeksi. Vettä rupesi satamaan aika kaatamalla, mutta nyt keli kirkastui, vain vaasalaisten on lähettävä välillä töihin, niin me tajuttiin lähteä kuivatella romut ja katsellaan sitten iltalento, mitä se tuopi tullessaan, vaan silloin kyllä mennään takaisin samaan paikkaan, missä oltiin eilen. Mutta ei tämäkään nyt huono reuna ollut, mutta puimata on nämä pellot tiellä vielä aika lailla, niin rajovaa sitten vähän tässä, missä pystyy metäyttämään. Mut joo, elämäni ensimmäinen kanadahan on nurin. On se vähän reilumman kokoinen kuin mitä näitä muita on suona tähän mennessä. Ei mitään. Lähdetään kuivatellaan tavarat ja katsotaan iltalennossa sitten uudestaan. Mä tulon nuo kaksi tänne. Ei muuten tullut sen ladon päältä, kun sä suoraan ojan päällä ottaa alhaa kaksi. Ei minnekään. Ammutaan. Ne tulee hyvin. Ammutaanko me ne? Nää ois matalalla. Ammutaan vaan. Ei oo. No joo. Ammuta. Ammuta. Nyt. Älkää me enää saa. Tippuko sitä yksi? Yksi jäi. Tuo on se pulu. Se on tuo. Päännyt nämä mukaan. Tässä toinenkin rätti siitä. Iltalento pois ohi. Yksi merihani sille. Tuli saallis koko porukalla. Ei se enempää tullut oikein tilanteita, että hajakyyhky sattu pojille. Mut ei mitään. Käyn vähän taas nukuuttaa muutama tunti ja huomisaamuna vielä sitten kokeillaan kerran ennen kotiin lähtöä. Tässä samalla pellolla missä nyt ollaan. Vain joo. Katsotaan aamulla mikä on tilanne. Lentää johon. Jaha. Siinäpä oli tämä aamulento kanssa. Aika hiljainen oli. Vain yksi merkkari sieltä nyt suotti alas kumminkin. Se on ihan hyvä. Kokonaisuutena parin päivän nämä jahit tässä, niin tulos oikein mukava ja tyytyväisenä lähettänyt pakkailemaan ja kotia kohti.
Ei oikein tänä aamuna ollut semmonen hirmu aktiivinen tuo lento, mutta edessä yksi tilanne, niin ainahan se mieltä lämmin. Joo. Tämäpä on tämmönen hanhireissu tällä kertaa. Ja katsotaan, tullaanko sitä ensi vuonna uudestaan vai keksittäänkö sitä jotain muuta. Joo, me lähdetään kotia nyt.